vuodelta 2021 odotetaan elpymistä verrattuna tähän aika haastavaan vuoteen 2020. Eli monilta osin talous lähtee palaamaan normaaliurilleen edellyttäen, että nyt lupaavalta näyttävät rokotukset saadaan laajasti käyttöön ja vaikutus on sellainen kuin mitä on odotettu. Suomen BKT:n kasvu odotetaan ensi vuonna olevan 0,8% vuositasolla. Kasvu kyllä luultavasti enemmänkin toteutuu vasta vuoden loppupuoliskolla. Semmoinen valitettava ilmiö lienee tuossa kevään aikana tulossa. Meillä on tehty lainsäädännöllisiä rajoituksia yritysten konkurssiin hakemista koskien. Ja tämä poikkeuslainsäädäntö näillä näkymin on päättymässä tuossa tammikuun aikana. Ja sitten odotetaan, että jonkun verran pomppaa ylöspäin noin konkurssilukemat. Kun uusi vuosi alkaa, niin myöskin toivotaan, että myös yritykset löytää uusia tapoja päästä takaisin hyödyntämään tätä kasvua. Nyt koronavuoden aikana moni yritys on ihan hyvinkin pystynyt sopeuttamaan omaa toimintaansa ja jopa tuotteitaan vastaamaan sitä, mille kysyntää on tänä poikkeusvuotena ollut. Nähtäväksi jää, että onnistuuko tämä ensi vuonna myöskin yritysten kyky sopeutua niihin muutoksiin, kun siirrytään sitten tämän koronan jälkeen vähän normaalimpaan kasvuvaiheeseen.